No niin, morjesta morjesta kaikille. Ollaan tultu tänne Iittalaan. Käymään testaamassa paljon hypetetty ravintola Best Iittalassa. Elikkä käännetäänkö. Mennään tästä tänne. Tänne Bestin tilukselle. Tossa on tommonen. No niin, morjesta kaikille. Tervetuloa kanavalle. Tänään ollaan tullut tänne Iittalan Bestiin syömään. Paljon hypetetty Iittalan Besti. Meikäläinen tästä tilasi itselleni kebabin ranskalaiselle. Ja maksoi 13,90 vai 13,50 noin. Nyt mä sain kebablihan kaupan päälle. Yes. Siis tuplalia. Tuplalia. Kebablia se on muutenkin kuin tupla. Mut joo, nyt ruvetaan maistamaan miltä tää maistuu. Ranskalaiset on tosi hyviä tikkuraneja. Ja kebabia on paljon. Kebabin ranskalaiset ja salatti. Raikasta salattia. Niin kuin salattia, enkä. Punasipuja ja suosulkkua. No. Tuoretta kukkua ja tomaattia ja salaatikasiasta. Ja tietysti pepperoni. Hyvä kebabia. No vieläkin on muuten ihan hyvä, mutta kun se jää tonne neuvoksi. Annokset täällä on isoja. Se. Näillä kyllä nälkä lähtee. Saa toki paljon muutakin kuin näitä kebabia, tämmöisiä annoksia, pizzaa ja taisi olla. Mä laitan ruokalistan tohon, niin näette mitä kaikkea täällä saa. Ei ole maksettu mainos, itse ostin tämän. Paitsi että tuplaliha tuli kaupan päälle. En edes inunut, mutta hyvää hyvyyttä on laittu tuota. Kuulin, että teen videoa. Tää on meikäläisen aamupalan. Kello on 12:15.
on raikasta salaattia. Kattokaa, kun se syö. Syödään nyt vähän nätin. Veistä ja haarukkaa käyttää. Salatti on vähän hankala syyssä, saa pientä. Oi, että on pehmettä. Oikein ohutta lastua. Ei ne turhaan tätä hypetä. Kyllä tämä munkin mielestä ihan tosi hyvä on. Tämä annoskoko on kyllä 5/5. Kyllä kannattaa tulla, jos Itä-Aassa käy. Tai edes ohjaajalle, että Tampereen motariin. Kannattaa tulla pistämään. Pientä pyykkästä välillä. Tää parutaan lähin. Mä oon kyllä hyvää tasoa. Tässä on mun mielestä tuota mustaa balsamikkokastiketta. Tummaa balsamikkokastiketta.
Oho. Jaksaisitko sinä syödä? Tämä annoksen komento alle. Kyllä hyvää. No, mitäpä olette mieltä, tuutteko syömään tänne vai ette? Heittäkää siitäkin kommentteja. Päätä. Tää on kummempaa. Kiitos kun olitte mukana. Ehkä nämä videot tästä vielä. Tää videoiden teko piristyy talven aikaan. Kesäaikana on niin hirveästi kaikkea muuta. Kyllä tässä on tarkoitus on vähän tuota kovemmalla tahdilla tehdä näitä, mutta katsotaan. Kiitos kun olette mukana. Tässähän tämä. En mä vielä koko kaikki ole syönyt. Luultavasti kaikki menee. No moro.